Hyvää päivää! Tänään täällä Naiseuden voiman vieraana on Teemu Syrjälä ja ensimmäinen mies haastateltava tässä Naiseuden voimahistoriassa. Ja aika mahtavaa saada sut nyt sitten tähän haastatteluun. Ja voisin tähän alkuun kertoa sellaisen hassun tarinan, kun tällä viikolla ajattelin sinua ja sillä, että pitäisi soittaa sille Teemulle kyllä muutamasta jutusta ja näin. Ja sitten kuinka ollakaan, mun mieheni Jaska sanoi eilen, että muuten Teemu tulee käymään Perälän Samulin kanssa meidän huomenna. Mehän ei olla sillä niin kuin mitenkään kauhean tiiviisti niin kuin tekemisissä oltu, että kerran vuodessa tyyliin nähty, mutta näin se universumi vaan toimii sitten aina, että ne ihmiset tulee sitten kohdalle, mitkä kuuluukin tulla. Ja mutta Teemun, mä tunnen sut ennen kaikkea. Sanotaan, mä oon nähnyt sen, että ensimmäisen kerran 6 vuotta sitten tanssimasta ja mä olin, että vau, onpa siisti, niin kun osaa kehoa liikuttaa tosi paljon ja näin. Ja sitten oon törmännyt suhun tällaisessa hyvinvointiskenessä, tällaisessa uuden ajan hyvinvoinnista, voisiko näin puhua. Eli tuot tosi paljon sellaista kehollista hyvinvointia, tietysti ravinnon kautta ja mielen kautta ja sen liikkeen kautta. Ja se on tosi mahtavaa ollut. Mutta ennen kaikkea, mistä mä oon ihaillut sua, niin Teemullahan on myös tällainen haastatteluohjelma. Onko se ihminen tavattavissa? Tarkastelussa. Ihminen tavattavissa, onko se jotain tommihiä sitten? No, aika hyvä vertauskuva sitten kyllä suhun. Mutta joo, niin mä oon hänen kattonut nämä kaikki. Sulla olisiko siellä joku 2-30 niitä videoita, sä oot tehnyt tosi syväluotaavia haastatteluita ja tällaista. Niin 60 alkaa olla. Niin, no reilusti alakanttiin heti, mutta oon tosi paljon niitä kattonut, kuuntelen aina lenkillä ja näin. Ja oon tykästynyt niihin aivan älyttömän paljon. Ja sitten ajattelin, että sua ei kauheasti ikinä kukaan ole haastatellut, en ole nähnyt ainakaan. Ja sä oot tällainen, jotenkin tällainen, niin kuin, no tuot tällaista uuden ajan miehisyyttäkin mun mielestä tosi hyvin esiin. Tällä hetkellä ja sulla on myös kirja tulossa nyt tästä aiheesta. Ja nyt me tarvitaan sitten Naiseuden voimaan tällaista miehistä energiaa tänne, kun me puhutaan tosi paljon siitä feminiinienergiasta ja siitä ilmentämisestä ja näin poispäin. Mutta kyllä, tervetuloa Teemu. Kiitos, tämä on suuri kunnia. Terveiset Heikille, jos katsot. Mä vein tämän ykköspaikan nyt. Niin, tässä oli Harjun Heikki. Meinasi olla ensimmäinen mies Naiseuden voima vieraana, mutta et ihan kerinnyt. Joo. Mutta suuri kunnia. Mä itse koen tosi tärkeäksi, että niin kuin mekin tehdään tietyllä tavalla niin samoja juttuja. Pikkusen ehkä kohdistetaan eri yleisöön, mutta just se, että meidän pointit on niin samoja. Että tämmöinen yhteistyö ja tämmöinen ristiin meneminen tässä on ihan super tärkeää. Suuri kunnia on tässä. Kyllä, aivan upea kun oot. Kerro nyt itsestäsi ekaksi vähän. Tämä mun esittely nyt oli vähän tällaista sinne sun tänne, mutta ehkä sellainen aika persoonallinen esittely ilmeisesti, mutta sä saat itse kertoa nyt, että mitä sä tällä hetkellä niin kuin puuhaat ja tuot tähän maailmaan hyvää. Hyviä juttuja sä tuot anyway, niin. Jos mä tykkään jotenkin tämmöisiin kysymyksiin tiivistää sen, että mä pyrin avaamaan ensin itseäni ja sen, sitä kautta omalla työlläni myös antaa muille ihmisille mahdollisuuden avautua. Totta kai mun hyvinvointi on se teema, millä mä oon paljon tullut, että se on ravinto, se on liike, se on mieli. Mutta tässä ajassa se on enemmän niin just se, että miten mä miehenä toimin ja miten mä miehenä voin auttaa sitä omaa avautumista ja miten se sitten vaikuttaa miehen ja naisen väliseen dynamiikkaan. Et tietyllä tavalla kaikki asiat, mitä mä oon kerännyt, niin liittyy tosi paljon myös tähän, että ne ei ole erillisiä asioita, koska ne kaikki liittyy siihen omaan itteen, omaan jaksamiseen ja siihen omaan ilmentymiseen. Mutta se on mulle tosi kiehtova, että ei pelkästään se fyysinen hyvinvointi, vaan se just, että miten me avaudutaan ja mitä meillä on annettavaa. Se on se, mikä mua kaikista eniten puhuttelee. Kyllä. Ja sä oot löytänyt tämän oman juttusi pikkuhiljaa vai onko se tullut niin kuin kertarysäyksellä, että nyt tässä se oli ja nyt näin? Kaikki asiat on polkuja. Jotenkin jos me nähdään aina joku ihminen, mäkin jos katson jotakin ihmisiä, joita mä ihailen ja jotka on mun opettajia, niin sitä helposti ajattelee, että no saman tien siinä, mikä ei todellakaan koskaan mene niin, että menestyksen polku tai siihen pisteeseen tuleminen, missä me tällä hetkellä, se ei ole sellainen suora linja, mikä tapahtuu niin päivässä, vaan se on sellainen tämmöinen ja välillä mennään tänne päin. Se on siis semmoinen, missä on kuitenkin aina niin paljon asioita, jotka vaikuttaa siihen polkuun. Ja niin sama homma itsellä. Tämä on vuosia. 2003 on ehkä ollut ensimmäinen semmoinen tietoisempi käännepiste, mistä on sitten lähtenyt asiat muodostumaan. Mutta se on koko ajan prosessissa. Ja se on mun mielestä kiehtovaa, että se ei koskaan myöskään valmis. Nyt on eri teemoja, joka oli vaikka 6 vuotta sitten. Et
se on luonnollista kehittymistä myös siinä. Kyllä. Joku yrittää sisään, ei sille mitään. Ovi on lukossa, ollaan täällä pienissä, kopeissa, tiivissä tunnelmassa. Lentävässä matossa. Lentävässä matossa Tampereen ytimessä. Eli tänne vaan kaikki Tampereilla, jotka käy, niin on nälkäisiä, niin tänne vaan syömään. Mutta ihan todella tärkeitä teemoja ja sun polku on mennyt siis sillä, että voisi sanoa, että olen kulkenut sotilaan lainapisteestä A pisteeseen B, vaan se on mennyt niin kuin, ja varmasti jos puhutaan nyt näistä feminiini- ja maskuliinienergioista, niin nekin on varmasti mennyt sillä aaltoilleen ja jompikumpi on ollut hallitseva milloisessakin tilanteessa. Mä haluaisin itse tietää, että miten sä niin kuin koet ensinnäkin nämä energiat ja miten sä annat niiden vapaasti liikkua itsessäsi ja onko se sulle haastavaa vai onko se sellaista ihan tosi, että ei tässä mitään, niin kuin pystyn ilmentämään kaikkea tosi vapaasti koko ajan. Mä itse koen, että mun yksi vahvuuksista on se, että mä oon esimerkiksi feminiinin energian kanssa tosi paljon pelailu. Mä oon ollut tanssin parissa 18 vuotta ja mun tanssi on aina ollut enemmänkin semmoista vapaata, ilmentävää, itse tutkiskelevaa. Ja sitä kautta niin ihan vapaasti muodostaen sitä, mitä tähän hetkeen, miltä tuntuu. Eli pääasiallisesta ihan feminiinin näkökulmasta. Että tavallaan se on mahdollistanut sen kehollisen tuntemisen, sen aistimisen, tunnemaailman kokemisen. Että se on ollut tietyllä tavalla mulla portti siihen feminiinisyyteen. Mulla on nykyisin ihan äärimmäisen helppo mennä sinne. Ja tavallaan sitten se jäi mulle yhdessä vaiheessa vähän päälle, että sitten kaikki asiat alkoi olemaan feminiinisiä. Että jos katsotte vaikka 6 vuotta sitten mun juttuja, niin oli 20 kiloa kevyempi. Ääni oli huomattavasti erilainen, mitä se nyt. Ja koko olemassa oli vähän enemmän siellä feminiinisellä puolella olevaa. Ja se ei ollut myöskään juurevaa, eli siitä puuttu kaikki ne juuret, koska mun se ydin on kuitenkin maskuliininen. Et mä koen, että silloin, tai tässä pisteessä kun nyt olen, niin mä tunnen olevani kotona. 6 vuotta sitten mä koin olevani hukassa. Vaikka se oli hyvää, antoisaa elämää, elävöittävää, mutta siinä oli kuitenkin sitä hakemista niin paljon, että mulla ei ollut sitä kotia. Nyt on koti, josta voi sitten aina tilanteen mukaan vaan vaihdella sitä, että feminiin maskuliinikin on mun mielestä hyvä ymmärtää, että se on hyvä, että me tuodaan se tietoisuus sanoille ja niin kuin eritellään ne, mutta ne on kuitenkin sama energia eri muodossaan, jotka on meissä kaikissa. Mulle se tarkoittaa sitä, että tilanteen mukaan se, mikä on tässä hetkessä oikein, välillä se on tosi maskuliinista, välillä se on tosi feminiinistä, mutta siitä ei tarvitse sen kummemmin miettiä, koska se tulee siitä, että mikä tässä on oikein, seuraavaan sitä. Ja tavallaan siihen, mitä vahvemmin luottaa, niin itse olen kokenut sen, että se on ihan sama, että mitä mä tässä hetkessä ilmennän. Koska se, että se, mä tiedostan monesti sen, että mikä on oikein. En tietenkään aina, mutta koko ajan siinä kehittyy ja alkaa tunnistaa se selkeämmin, että mikä on nyt tässä olennaista. Eli tunnistaa ja myöskin harjoitella niitä. Meillä on kuitenkin semmoisia juttuja, mitkä ei itsessään helposti tapahtu. Mäkin olen harjoitellut molempia tosi paljon, että ihan tietoisesti lähtenyt luomaan niitä, että ne tulee sinne elämään. Joo. Tuli sellainen mieleen tuossa, kun nyt siinä lauluohjelmassa, onko vain elämää, on se Mikael Gabriel. Ja katsoin sitä pätkän siinä, tällainen, niin hän itki siinä vuolaasti, tällainen nuori, kauhean sellainen tatuointiräppäri. Ja hän itki siinä, sitten luin vain sitä yleistä keskustelua ja kaikki piti sitä ihan mahtavana. Ja pidin itsekin, että niin kun se näytti avoimesti sen tunteensa ja se on varmaan nuorelle sukupolvelle aika paljon helpompaa, niin kuin esimerkiksi miehenä näyttää ne tunteensa, esimerkiksi ne negatiivisetkin itkut ja surut ja tällaiset, mitä on vuosisatojen varmaan suomalaisessakin kulttuurissa, että älä vaan, mies ei itke, se ei tosiaankaan itke. Mutta se on nyt avautumassa ja sullakin varmaan on nyt tähän, kun kirjoitat kirjaa tästä aiheesta, niin myös sanottavaa varmasti näistä niin kuin tavallaan tunteiden näyttämisestä ja siitä. Että sitähän pidetään yleensä sellaisena akkojen hommana, jos meet tuonne johonkin Pohjanmaalle maalle itkeä tirauttamaan, niin pitäis sinä johda vaakki. Tukkapölyä. Niin, navetan taakse, täällä miehet ei itke, niin mitä sä tähän tällaiseen kulttuurilliseen nyt uudistukseen tai oot mieltä tällaisesta? Tosi hyvä kysymys. Mä itse fiilistelen sitä, että on tosi tärkeää, että me miehinä pystytään myös ilmentämään tunteita. Et nyt jos mennään vaikka vähän taaksepäin, on sotahistoria, on monenlaista traumaa, jota ei ole vielä päästy purkamaan. Ja nykyisin tiedetään niin terveydestäkin sen, että kaikki tunteet vaikuttavat myös siihen meidän terveyden tilaan. Erityisesti silloin, jos me aletaan patoamaan niitä. Eli tapahtuu just se, että jos me koetaan paljon ikäviä tunteita, missä ei ole sinällään mitään vikaa, mutta tavallaan
me helposti jotenkin määritellään ne huonoiksi tai pahoiksi, ja sen, että me ei uskalleta ilmentää niitä. Sitten me jätetään ne kehoon, ja alkaa helposti tapahtua se, että se keho on liian jumissa, ja tavallaan liian pitkään, kun me puristetaan, niin jossain vaiheessa räjähtää. Mikä sitten tapahtuu, kun me mennään kännissä tuonne makkarajonoille tai muun, koska siellä on niin paljon patoutunut, että joskus se täytyy saada. Et se on tosi mahtavaa, että nuori sukupolvi pystyy ilmentämään ja pystyy päästään ne tunteet pihalle. Niin se pitäisi mennäkin. Mun näkökulma on siihen se, että varsinkin maskuliinisessa olisi kuitenkin hyvä ymmärtää se, että ei liikaa jää siihen tunnemaailmaan kiinni, koska ne on vaan tunteita. Ne tulee, ne menee. Ja silloin se myös helpottaa se, että nyt jos mulla on paineita, mä voin itkeä sen pois, mutta mä en jää siihen 14 päiväksi, niin vaan märisemään jotenkin rypeämään siihen. Mä itken ja heti sen jälkeen se tilanne muuttuu ja se tunne tulee taas eri tasolle. Ja tavallaan just se vapaa virtaus siinä, mutta myös ei välttämättä kaikille sovi se polku, eikä ole mun mielestä tarkoituskaan, mutta enemmän semmoista tietoisempaa hyväksymistä niille tunteille, mutta myös sitten niiden irtipäästämisestä. Se on semmoinen tulee menee. Ja vähän silleen tarkastella sitä, että me ei olla ne tunteet kuitenkin. Meissä on tunteita, mutta me ei olla itsessään ne tunteet. Että se on jotenkin semmoinen hyvä erkaantuminen. Ja tavallaan ehkä monesti voisin kuvitella, että miehet ei ole uskonut itkeä, koska se on sitten liimattu niin helposti, että se on heikkouden merkki, mitä se ei ole. Se on vaan tunne. Nimenomaan, juuri näin. Ja onhan tämä niinku naisillakin samalla lailla havaittavissa, että itse en ole kauhean sen tunnetyyppi kautta historian olleen. Itselle esimerkiksi itkeminen on ihan äärimmäisen hankalaa. Mutta sitten mä koen kyllä niinku tosi vahvojakin tunteita, mutta siis mä koen myöskin, että ne virtaa aika nopeasti sitten ohi. Että saattaa olla, että no nyt on vähän vihainen vaikka, mutta sitten 5 minuuttia, niin on jo taas jotain muuta. Että en jää niihin tunteisiin kauheasti kiinni, mutta mulla on paljon ystäviä, joiden kanssa puijaan tätä tunnepuolen asiaa. Ja sitten ne saattaa olla, että ne jää aika vahvasti aina siihen tunteeseen kiinni ja ne ei niinku pääse välttämättä yli eikä ympäri ja sitten se niinku alkaa mene tosi vääristyä se vähän se päivä siinä niinku. Ja sitä ollaan tosi paljon purettu ja niin, kyllä se vaan niinku naisillekin on ihan älyttömän tärkeä tuo, että periaatteessa maskuliini-feminiini, niin se on koko ajan niin kuin naisissa, miehissä, niin se menee niin kuin tanssi koko just ajan. Tanssijalle tanssi. Kyllä, todellakin. Joo, no tässä nyt tässä energioista on puhuttu, mutta mitä niin kuin naiseus tai mitä nainen sulle ensinnäkin merkitsee? Tai mitä se on niin kuin sulle ihan konkreettisesti? Tarkoitatko minusta itsessä vai se, että miten... Vaikka se, että miten sä niin kuin katsot naisia tai mitä sä niissä näet ensinnäkin, jos sä näet isot tissit tai jotain tällaista. Mitä sä katsot niissä? Kuitenkin sä oot heteroseksuaali kuitenkin, niin katsot varmasti naisia. Todellakin. Kaikki miehet jollakin tasolla katsoo ja toki naisetkin katsoo miehiä, että se on ihan luonnollista. Niin mitä sä niin kuin katsot ja mitä sä näet niissä? Joo. Toi, jotenkin tämä kysymys on tosi kiehtova, koska mä heti näen monta sudenkuoppaa, mihin voi mennä. Tavallaan heti mä alan jotenkin miettiä, että pitäisikö sensuroida vastaus. Mutta ehkä mä vaan tuon sen, mitä mä tässä hetkessä ajattelen. Mä itse fiilistelen tosi paljon naisen kauneutta, mikä ei aina pelkästään ole fyysistä, mutta se on myös fyysistä. Eli tavallaan se, että niinku ehkä jossain vaiheessa rupesi kieltämään sitä, että no ei sillä fyysisyydellä ole mitään väliä. Mä fiilistelen sitä tosi paljon. Nyt esimerkiksi nainen, kuka mulla on tässä elämässäni, mistä olen hyvin kiitollinen, niin hän on hyvin naisellinen ja mä pidän siitä tosi paljon. Ja tavallaan se on aspekti, mikä mun mielestä on ollut tärkeää tulla itselle myöntää se rehellisesti, että mitkä asiat on mulle tärkeitä toisessa kumppanissa, eli ennen kaikkea naisessa. Ja totta kai sitten, jos olisi pelkästään se ulkoinen kauneus, pelkästään naisellisuus siinä, mutta jos ei olisi sydänyhteyttä, niin ei siinä olisi kuitenkaan mitään. Eli mä itse näen nämä 3 yhteyttä, että saadaan se mies-naisyhteys, saadaan se sydänyhteys, että me kohdataan tällä tasolla, mutta myös saadaan se mielellinen yhteys. Että nähdään, kun kaikki 3 yhteyttä saadaan, niin silloin ollaan semmoisella tasolla, että nainen puhuttelee hyvin vahvasti. Mutta jotenkin tosi tärkeää on siinä, tavallaan pidän naisista, kaikista naisista, mutta myös mulle on tällä hetkellä tosi selkeää se, että mulla on tietyt rajat. Et mä ihailen kauneutta, mutta mä en vie enää sitä energiaa siihen, että mä jotenkin niin kaikille naisille antaisin tiettyä energiaa. Mulla on yksi nainen, mä oon hänelle omistautunut. Mä siihen pistän sen tietyn miehisen energian. Muille annan sen hyväksynnän, sydäntason yhteyden, tai siihen pyrin. Totta kai tietyt energiat liikkuu joka tapauksessa, mutta just se, että rajojen tekeminen mahdollistaa sen, että pystyy nauttimaan kauneudesta, mutta ei viemään asioita pitemmälle. Et se on sellainen teema, mikä on tässä ollut
paljon puhutellut. Mutta naisissa itsessään, jos jotenkin tiivistän tämän vastauksen, niin se elämä itsessään. Että tavallaan mä niin paljon fiilistelen elämänvoimaa omassa olemisessani, mutta myös sitten, että jos mä näen naisessa, jos hän ilmentää sitä omaa elämänvoimaa. Mulle henkilökohtaisesti ei ole mitään kutsuvampaa kuin se elämänvoima itsessään. Naisen puettuna, niin se on jotenkin todella puhutteleva. Nimenomaan. Nainen no on se luo elämää. Kyllä. Joo, oli tosi hyvä vastaus. Ja tuossa niin päästiin, aina kun puhutaan noista nainen, mies, niin siinä tulee aina automaattisesti seksi ja parisuhdekin niin kuin kysymykseen. Ja kun tiedän, että sä oot kuitenkin itseäsi tosi paljon työstänyt ja niitä tunteitasi ja oot tuossa aika pitkällä tässä, voiko sanoa, justiin se perällä Samuli sanoi, ei voi olla henkisellä tiellä missään pitkällä. Terveiset okay, Samulille, jos katsoo. Samuli ytimessä. Me emme ole missään polulla pitkällä, me olemme tässä. Saimme tänään luennon siitä aamupäivällä, että me ollaan tässä. Nimenomaan. Se on mun mielestä jotenkin tosi hyvä, että me ollaan tuolla eikä täällä. Nimenomaan me ollaan just tässä nyt näin. Mutta koen, että niin kun jos ajatellaan ihan tällaista, nyt jos otettaisiin tuolta kadulta, mies, niin mä en koe, että mä pystyisin näistä asioista näin vapautuneesti juttelemaan. Ehkä niin kuin, eikä se ole huono eikä hyvä. Siellä voi olla kadulla mies, jonka kanssa mä sitten juttelen jääkiekosta tai jostain. Puhutaan amerikkalaisesta jalkapallosta, en tiedä. Mutta siis, että tällaisista niin kuin aika syvällisistäkin asioista ja tunteista, itkemisestä, niin onhan siinä joutunut tekemään kuitenkin itsensä kanssa töitä, vai ootko syntynyt tuollaiseksi kenties? Että... Totta kai, ainahan, eihän, niin kuin sanoin aluksi, että eihän ne itsestään tapahdu, että aina me työskennellään asioiden. Mutta kyllä mä uskon, että mulla on jonkinlainen luontainen taipumus esimerkiksi ymmärtämiseen ja kuulemiseen ja näkemiseen. Että jotenkin sitten niiden huomaaminen, havainnointi, että mitkä itselle on niitä vahvuuksia ja sitten vaan niitä seuraamalla ja vahvistamalla. Jotenkin tuntuu, että sitä kautta varmaan aika monille aukeaa se asiat, että ei välttämättä tarvitse niitä työstää, jotka ei yhtään tule. Jos mä olisin mennyt autojen kimppuun niin jotenkin silleen, kun ne ei kiinnosta mua yhtään. Totta kai hienoa, että mä pääsen on paikasta toiseen, mutta se ei ole se mun juttu. Että jos mä lähtisin niitä opiskelemaan, tutustumaan, niin se olisi tosi raskasta. Mutta nyt kun mä tutkin vaikka seksuaalisuutta, miehille, että mä oon aivan ihan liekeissä. Ja sitten lisää. Mä haluan ymmärtää, mä haluan kokea. Että tavallaan silleen seurata niitä asioita, mitkä itselle kolahtaa kaikista eniten. Ja se on tavallaan sen luontaisen itsensä kehittämistä siinä. Totta. Tosi hyvä vastaus. Päästiin niin vähän sivujuurteena tosiin unelmiinkin ja tuolla, että sieltä kautta itsestä ne löytyy. Löytyy ne unelmat, eikä kyllä, sitten... Ei tarvitse etsiä, niin kuin taas mennään vähän Samulin viisaa. Samulin energia on nyt perällä, Samulin on vahvasti täällä läsnäolo tässä meidän kanssa nyt, mutta... Kyllä, mutta jotenkin tiivistettynä se, mitä juteltiin Samulin kanssa aamulla, oli just se, että niin kuin, ei niitä tarvitse etsiä, kun ne on jo mukana. Todellakin, hyvä juttu. Haluaisitko kertoa siitä sun kirjasta vielä jotain, tiisereitä tai jotain, koska se... Heti kyllä menee lukulistalla itselleen, kun sen saan, koska totta kai kiinnostaa tämä vastakkaisen sukupuolin sielun maisema sitten. Joo. Niin. No ihan, toki voitaisiin jutella pitempäänkin, mutta ehkä näin tiivistettynä taas, niin miehen matka. Ja tarkoitus on tuoda sitä niin kuin miehille tärkeitä hyvinvointiin. Ja hyvinvointi tarkoittaa myös seksuaalisuutta, parisuhteita, ihmissuhteita, stressiä, liikettä, ravintoa ja näiden asioiden yhdistämistä. Ja vähän tavallaan tuoda semmoista, ei nyt opusta kaikkea, mutta semmoista aapista, että näillä asioilla sä pääset helpommin ehkä menemään siihen omaan ilmentymiseen, koska jos se elämänvoima on sussa, niin silloin sä pystyt sitä hyödyntämään kaikkeen, mikä on sulle tärkeää elämässä. Ja tämä kirja, vaikka se on totta kai mies olen kirjoittanut sen, niin mä toivon myös, että naiset lukee sen, koska siellä on niin paljon pointteja myös naisille, jotka voi auttaa siinä ymmärtämisessä ja just sen niin kuin tämän kohtaamisen tapahtumisessa, että siinä me tullaan kuitenkin pikkusen eri kulmista. Me ollaan tasa-arvoisia, mutta me ollaan silti erilaisia. Että tavallaan, nyt on sanonut varmaan 4 kertaa tavallaan, en sano sitä enää ikinä. Kirja miehille, mutta myös naisille. No niin, se on joo, tosi hyvä juttu, koska se kannattaa ehdottomasti laittaa kyllä lukulistalle. Tiedän, että siellä meidänkin kuulijakunnassa on tosi paljon innokkaita lukijoita. Niin tammikuussa, kun se oli se... Ei ole vielä löyty lukua, ei ole mitään. Ensi vuonna. Joo. Katsotaan. Okei, mutta se on siellä ja kannattaa fiilistellä sun nyt näitä juttuja sitten.
Ehkä mulla olisi joku sellainen jokeri ylläri kysymys, en tiedä. Mitäs tässä kehittäisi joku sellainen, saako sulle niinku laittaa luuta surkuun? Ei ole mitään sellaista tapua tai mitään. Niin kuin. Ei ole. Mitä? Tapuuta on itsekin rikkomassa, niin se on ihan hyvä, jos heitellään mullekin. No, mikä on sun lempijääkiekkojoukkue? Lempijääkiekkojoukkue? Nyt kun me mentiin sellaiseen. Nyt tuli kyllä tosi jokeri kysymys. Miksi? Ilmeisesti vaikutat kuitenkin tällä hetkellä Oulun alueella. Oulun alueella vaikutan, vitsi. Tämä on kyllä tosi paha. Ehkä nyt jos tosi hakemalla hakee, niin kyllä mä sanoisin, että Suomi. Näin niin kuin, jos joskus katson jääkiekkoa, mitä nykyisin on tosi vähän tapahtunut, niin kyllä se olisi kuitenkin silloin Suomi pelaisi jossain. Suomen joukkue. No niin. Sen kummemmin kuitenkaan menemättä tähän, että rajat on näin, mutta ehkä nyt tälleen jos viihteenä sitä ajattelee, niin vastataan. Tuo oli sillä, ei tullut mitään muuta mieleen, kun sellainen, vähän yritetään päästä pintaa syvemmälle, ja tässä tällaista hienoista termeistä käytetään näin, niin no, että nostetaanpas takaisin sinne mieletasolle tämä homma. Ja todellakin, siis mä fiilistelen liiket tosi paljon, mä itse asiassa itse enemmän koripallomiehiä, että sitten jos olisi esimerkiksi miettii liikkeestä sellaisia asioita, mitkä resonoivat, niin kyllä se kilpailu resonoi tosi paljon. Ja mä itse esimerkiksi samaistun koripallon tosi vahvasti, koska mä itse olen pelannut koripalloa tosi paljon ja se on lähellä sydäntä edelleen. Niin tavallaan samaistunut siihen maailmaan, mutta jääkiekko ei ole vaan mulle ollut se kieli koskaan, mikä on, että enemmän se on ollut koripallo, se on ollut laskettelu, se on ollut tällaiset jutut. Niinpä. Ja liikutat kehoa niin kuin työksesi. Niin kyllä, niin. Kyllä. Niin, niin. Paljon meillä on kello, mulla lähtee juna lähtee. No niin. Vielä ehdimme. Vielä ehdimme. Piina penkissä. Onko se muuten ollut haastatellut, niin kun, tai kun sä oot niin paljon itse haastatellut, niin onko sä sua paljon haastatellut? Koko ajan enemmän. Kyllä. Joo. Jonkin verran on ihan tuonne telekkarin puolelle ollut muutamia. 3 haastattelua ollut sinne. Ja radiossa ollut muutamia kertoja. Niin. Pikkuhiljaa lisääntyy, että nyt on myös itse ihan tietoisesti avautunut sille, että nyt on sille aika. Koen, että on jotain sanottavaakin. Niin, niin. Ja ehdottomasti sen takia tuossa kiinnostuinkin sut ottamaan tämä ensimmäiseksi miespuoliseksi, koska jotenkin oot itse siinä olemus ja se, mitä teet, niin resonoi mulle tosi vahvasti. Niin mukaan. Halusin ehdottomasti ottaa sut tähän näin. Ja toi on semmoinen pointti, mitä mä voisin alleviivata myös, että jos haluaa itse mennä jossain eteenpäin, niin hankkiutuu sellaisten ihmisten seuraan, jotka resonoivat. Se on niin yksinkertainen juttu, mutta me helposti jätetään se huomioon. Että me mennään sitten asioihin ihmisiin, jotka ei kiinnosta, mihin me itse ei osallistuta, ei aktivoiduta. Ja sitten taas kun me kohdataan ihmisiä, ketkä kiinnostaa, että me ollaan itse enemmän hereillä, me halutaan antaa enemmän ja me imetään myös paljon enemmän. Että se on tosi tärkeää, että tuommoisia johtolankoja seuraa siellä. Että mene sinne, missä sulla on kiinnostus. Silloin asiat. Mistä sut tavoittaa omin sanoin? Joo. teemusyrjelä.com. Sosiaalisessa mediassa, Facebookissa, Instagramissa kohtuullisen aktiivinen on. Mun nettivalmennukset, hyvänolonvalmennukset.fi. Kirjoittele eri paikkaan ruohonjuureen, hidasta elämää sivustolle, moneen paikkaan. Mutta ehkä se portaali on esimerkiksi sosiaalinen media tai sitten mun kotisivut. Sieltä löytää. Saa olla yhteydessä ja kommunikoida. Että työ on aika avointa ja elämäkin sitä kautta aika avointa. Niin, niin. No se on hyvä juttu ja kaikille miehille, että suosittelen kyllä, jos siellä joku mies nyt katsoo meidän Naisen voiman kanavaa, niin ehdottomasti teemajuttuja kannattaa kyllä seurata. Mutta ei mitään, mä päästän nyt sut junalle. Tämä oli oikein ihana hetki itselleni rupatella ja oli mahtava kohdata sut tälläin universumin lähettämänä. Ihanaa. Mutta kiitos, kun sain haastatella. Kiitos. Ja palaamme asiaan ehkä sitten sen kirjan tiimoilta, kun mä saan sen käsin ja lukasen. Niin jos mulle tulee jotain mieleen, niin se heti laitan mahtavaa kysymystä. Ja se olisi mahtavaa. Ja kiitos myös teistä ja kiitos susta, koska sä teet tärkeitä juttuja. Ennen kaikkea tuot niitä sun kokemuksia, sun oivalluksia. Just mitä mä tykkään tässä ajassa on, että ne ei ole totuuksia, vaan ne on se, että mikä sulle on olennaisinta tässä hetkessä. Mutta ne on sellaisia asioita, mä oon itsekin hoksannut sen omassa työssä, että niistä voi monet ihmiset sitten ammentaa. Ja se on tärkeää. Jatka hyvää työtä. Kiitoksia. Mutta me nyt lopetellaan tässä ja ei mitään. Nähdään blogiin ja Naiseuden voimasivustolle. Ja muistakaa, että me ollaan nyt avattu se meidän Naiseuden voima Facebook-yhteisö. Siellä on hyvää keskustelua suljettujen ovien takana niin, että pystyy vähän purkamaan siellä sydäntä sun muuta vähän vapaammin, ettei se ole kaiken kanssa nähtävillä, niin tuu sinne, siellä on tosi hyviä juttuja.
jo tälläkin hetkellä ja koko ajan yhteisö kasvaa. No niin, ei muuta kuin hauskaa syksyä ja palata.